Heipä hei kaikki katsojat! Nyt olisi vuorossa ajaton tarot-tulkinta, mistä otetaan mukaan se, mikä resonoi. Meillä olisi tänään tarjolla 3 pinoa. Ensimmäinen pino on lapis lazuli. Toinen pino on punainen jaspis. Ja 3. pino on sammal akaatti. Valitse pinoista se, mikä tuntuu sopivimmalta. Jos useampi pino kutsuu mukaansa, niin katso silloin useamman pinon salaisuudet. Kyseessä on henkioppaiden viestejä sinulle, mitä he haluavat tällä hetkellä sinulle viestittää. Aloitetaan pinosta numero 1, eli lapis lazuli. Ensimmäinen pino, lapis lazuli pino. Tarot-kortit näyttävät tältä. Ruvetaan kääntämään ja katsomaan, mitä täältä oikein löytyy. Eli ensimmäinen kortti on kivien lähetti, eli voi laskea myös kivet vastaavat pentaakkeleita. Ilves. Sitten täältä löytyy mäyrä, healing wounds, parantaa haavoja. Ja hiiri, viattomuus. Viesteinä löytyy yllätyksiä. Under the most ordinary stone is an undisturbed garden. Ja ystäviä. The most unlikely friendships can form like variegated lichens on hard rock. They create a tight bond. Täysikuu Oinaassa. A fiery climax approaches. Hiiri. Hiiren energiaa. Ja lisko. Liskon värikästä energiaa. Sitten löytyy vielä jousien 8. Heartfire. Ja maljojen 6. Reunion. Aivan ihanat kortit. No niin, lähdetään liikkeelle, että mikäkin kortti tarkoittaa. Elikkä kivien lähetti, Ilves, kuvastaa yleensä henkilöä, jolla on maalaisjärkeä ja joka osaa taktikoida niin ihmissuhteissa kuin muissakin aihepiireissä elämässä. Tämä voi hyvinkin kuvastaa jotain henkilöä sun elämässä
Tai sitten tämä voi kuvastaa sinua itseäsi. Sitten tämä mäyrä ja ginkgo, mä en ole ihan varma miten toi lausutaan, mutta että haavojen parantaminen on se, että tässä on nyt niinkö mahdollisuus, että sä olet satuttanut jotakuta. Ja nyt, että sä teet tilaa sille paranemiselle, niin sun pitäisi pyytää anteeksi mahdollisesti. Ja luoda sille paranemiselle niin kuin tilaa. Että mäyrät on sellaisia yön vaeltajia, jotka niinkö on saanut aika sellaisen kuvan, että ne on vähän riehujia. Ja niinkö ne tekee asioita, joita ne ei välttämättä niinkö tarkoita. Että ne rähisee ja on vähän sellaisia. Ja sitten toi ginkgo on niinkö sellainen tasapainoittava, rauhallinen puu. Niin yhdessä nämä on niinku just siihen haavojen parantamiseen. Tämä viittaisi tähän täysikuu oinaassa korttiin, että tulinen kliimaksi niinkö on lähestymässä. Ja se on tää punainen väri kuvastaa niinkö intohimoa kautta niinkö tällaista intensiivistä. Että tiedätte, että oinaat lyö päitään yhteen niinkö sarvilla. Että tässäkin on niinku se, että on tullut sanottua ehkä asioita, mitä ei niinku välttämättä ole tarkoittanut. Tai sitten on saattanut tarkoittaa ihan niinku täysillä. Mutta kuitenkin niinku, että jonkin sortin sanaharkka tai niinku epämiellyttävä tilanne on tulossa nyt niinku esille tai on ollut. Ja siihen pitäisi nyt löytää niinku keino, että pystyy parantamaan niitä haavoja, niin pitää pystyä pyytämään anteeksi joko siltä toiselta osapuolelta tai ehkä jopa itseltään. Seuraavaksi hiiri ja buttercup, mikä on viattomuus. Ja toi buttercup on leinikki suomeksi. Ja hiiri on loppujen lopuksi suhteellisen viaton olento. Niinku, mutta se ei tarkoita, ettei se olisi kykenevä tekemään asioita. Se on täynnä potentiaalia. Tämä kortti vastaa narria tavallisessa tarotpakassa. Eli tämä on alku. Tämä on jonkun asian alku, aloitus, matkan tai projektin tai jonkun vastaavan ensiaskeleet. Mikä on sitten, heijastuu tänne, että täällä on kans hiiri. Että nyt on paljon hiirienergiaa tässä luennossa. Niin tässä taas hiiri on maan elementin alla. Ja se kuvastaa vähän sellaista turhan näpertämisen energiaa.
sellaista, tiedättekö, kun hiiret niinkö on sellaisia, että ne kattelee ympärilleen hirveästi ja niinkö tuhisee ja niinkö tekee sellaista, niinkö kerää pesään tavaroita ja niinkö koko ajan niinkö tekemässä jotain. Niin tässä on se, että se sellainen ylimääräinen turha tekeminen, se on niinku hiiren energiaa niinku negatiivisesti. Ja siitä pääsee eroon aloittamalla jonkun uuden merkityksellisen projektin. Eli sellainen turha tekeminen pois ja niinku joku merkityksellinen projekti tilalle. Sellainen turha näpertely. Näpertely on niinku hiiren energian niinku sellainen, mitä niinku saattaa esiintyä. No, sitten tää lisko kaikessa värikkyydessään on vähän samaa sanomaa, mutta enemmän silleen, että liskot on hyvin herkkiä ja ne on niinku selkotunteisia. Että vaikka selvätunteinen. Että ne aistii herkästi toisten, tai liskoihmiset aistii herkästi, tai liskon energiassa olevat ihmiset, sanotaan näin, niin aistii herkästi toisten ihmisten energioita ja ne saattaa ylikuumentua tulenmerkin alla, kun ovat, niin ne saattaa ylikuumentua herkästi näistä ylimääräisistä energioista ja tunteista ja tällaisista, mitä ne aistii. Ja tähän tasapainottaakseen tätä energiaa, niin kannattaa aloittaa joku luova projekti. Eli kun täällä oli merkityksellinen projekti täällä hiiressä, niin liskossa se on luova. Eli aloittaa jonkin sortin luovan merkityksellisen projektin. Niin se on niinku tätä uuden alkua, mitä täällä nyt niinku haetaan. Sitten täällä on tää yllätyksiä ja ystäviä. Että niinku mahdollisimman tavallisen kiven alta saattaa löytyä niinku koskematon puutarha. Ja sitten, että hyvin odottamattomat ystävyyssuhteet saattaa muodostua samalla tavalla kuin erilaiset sammaleet ja jäkälät kovalla kivellä. Ne luo niinku tiukan yhteyden. Joo, toi ystävyys, että nämä niinku saattaa kulkea käsi kädessä, että yllättäviä ystäviä. Tai mulla on sellainen tunne, että nämä kulkee käsi kädessä, että yllätyksiä ja ystäviä, yllättäviä ystäviä jostain suunnasta. Ja sitten täältä Heartfire on niinku keskitalven aikana niinku nuotion ääressä kerääntyy heimo, ystävät ja viettävät hyvää aikaa, jakavat saavutuksiaan ja mitä ovat saaneet aikaiseksi.
niinkö hyvää ruokaa, iloista mieltä, rakkautta. Sellainen tiukka heimo, ystävyys, henki. Ja sitten täällä on tää reunion, mikä saattaa viitata sielunkumppaneihin. Mutta että ihmisillä on useampi kuin yksi sielunkumppani. Ja me ollaan tehty sopimuksia eri sielujen kanssa, että minkälaisissa tilanteissa me tavataan heitä ja mitä he opettavat meille. Niin tää reunion on se, että sä tulet kohtaamaan mahdollisesti sielunkumppanin, jonkun tasoisen sielunkumppanin. Saattaa olla rakastettu, mutta se saattaa yhtä hyvin olla ystävä. Ja sit se viittaisi, täällä olisi niinku yllättäviä ystäviä. Niin sit olisi niinku uudelleen tapaaminen monen elämän niinku jälkeen. Saattaakin olla, että sä tapaat henkilön, joka tuntuu tosi tutulta. Et ihan kun sä olisit tuntenut sen aina. Niin tää saattaa olla että niinku kohtaat henkilön, joka on sulle niinku jotenkin tärkeä ollut edellisissä elämissä. Että tässä on nyt niinku useampi viesti. Eli täällä on niinku noi mäyrä ja toi täysikuu Oinaassa viittaisi siihen, että sun pitäisi parantaa haavoja jollain tavalla. Siellä on tulossa jonkin sortin kliimaksitilanne, että niinku riitatilanne tai joku vastaava tai muuten vaan. Tää on kyllä, toisaalta mä olen lukenut tätä korttia myös rakkaudesta. Että niinku, että tää voi olla, tää on kuitenkin, tää ei välttämättä ole riitaa tai negatiivista, mutta se on jotain, missä on tosi isot tunteet pelissä. Ja niinku, mut sit taas toi viittaisi siihen, että kyseessä on mahdollisesti riita, koska niinku pitää pyytää anteeksi ja parantaa haavoja. Ja tää Ilves, mä sanoisin, että tää on aika varmasti joku sun läheinen tai sinä itse. Että niinku, ja neuvona on just se, että niinku, tutki niinku, fyysistä ympäristöäsi ja niinku, sulaudu niinku, silleen niinku, ympäristöösi. Että samalla tavalla kun ilves metsästää, niin joo. Sitten oli tää hiirienergialisko energia, mikä oli tää uuden aloitus, uusi projekti, uusi luova, merkittävä projekti, uuden aloitus. Että nyt jotain luovaa tekemään. Ja sitten nämä on ihan selkeästi sitä, että sä kokoonnut sun lähimpien ystävien kanssa, mutta sä saatat löytää uusia ystäviä, yllättäviä ystäviä. Ja sun niinku heimo on niinku sit kasassa.
Joo, sellaista oli Lapis Lazulin pino. Jos on kysyttävää, niin laittakaa viestiä. Voin avata näitä kortteja vielä enemmän, jos on tarve tai muuta. Mutta tällä erää nyt ensimmäisen pinon viestit olisi tässä. Ja oikein ihanaa syksyn jatkoa seuraavaan pinoon. Pino numero 2, eli punainen jaspis. Tällaiset kortit tuli. Sitten tipahti 2 noita kuukortteja. Niin päätin ottaa molemmat mukaan. Lähdetään avaamaan. Sieltä löytyy Jousien kuningas Kyy. Sitten löytyy The Gual and Gooseberry Anticipation. Sitten Ankerias ja Iiris kukka, turvallisuus. Ja sitten löytyy Transform, muutos ja luottamus. Sitten kuukorteista uusi kuu Kauriissa. Ja uusi kuu Oinaassa. Tosi jännä, että tuli taas Oinas. Ensimmäisessä pinossa oli täysikuu Oinaassa, nyt on uusi kuu Oinaassa. Sitten on hirvi tai jalohirvi, kauris. Ja kameli. Ja vielä täältä löytyy maljojen 9. anteliaisuus. Ja jousien 7. clearance. Sellaiset kortit näyttää hyvin mielenkiintoisilta. Pohdiskelin hieman näitä kortteja ja lähdetään katsomaan, mitä ne tarkoittavat. Eli ensimmäisenä meillä oli tämä kyy täällä. Se on joku hyvin luotettava ja niinkö jylhä persoona. Kyy on myös sellainen niinku persoona, joka ottaa johtajan paikan tarvittaessa. Tää voit olla joko sinä itse
tai joku sun lähipiiristä. Mutta että, ja kysymyksenä on se, että missä sinun pitäisi ottaa johtajan paikka. Tarvitaanko sitä tilannetta ja missä sun pitäisi viedä asioita eteenpäin. Sitten meillä on tää Guile ja Gooseberry Anticipation, eli viiriäinen ja karviaisen marja. Ja innokas odottaminen. Että odotetaan innolla jotain tapahtuvan. Että siihen viittaisi tää kortti. Toi viiriäinen on sellainen lintu, että se piiloutuu aluskasvillisuuden sekaan ja sitten yllättäen ilmestyy sieltä aina sieltä kasvillisuuden seasta, niin se on sellainen yllättävä lintu. Sitten meillä on tää ankerias ja iiriskukka, mikä on suomeksi kurjen miekka. Ja tää on turvallisuus. Että on turvallinen ympäristö. Ankerias on sellainen olento, joka luiskahtelee ongelmista pakoon. Se on niin liukas kaveri, että se pääsee turvallisesti karkuun ongelmista. Ja sitten kurjenmiekka on tukeva turvallisuutta symboloiva kukka. Ja sitten kun otetaan nämä sivuviestit täältä, niin täällä oli tosiaan muutos. Avaudu kauneudella ja tällaisella herkkyydellä sinun kuorestasi. Ja muutos kotilosta perhoseksi. Ja sitten on luottamus, että Robin on punarinta, kyllä, joo, niin luottaa siipiinsä, ei siihen oksaan, jolla hän istuu. Ja nyt tässä tää luottamus ja muodonmuutos on nyt tässä on nyt selkeästi että täällä oli se johtajuuden ottaminen jostain tilanteesta, että otetaan haltuun tilanne. Sitten odotetaan innolla jotain tapahtuvaa, että jotain suurta tapahtuu, koska sitä odotetaan innolla. Se on turvallinen muutos. Kaikki on hyvin. Ja sitten täällä on just se, että se on jonkin sortin muutos, kuoriutuminen. Ja sun pitää luottaa siihen muutokseen, mikä on tulossa. Täällä puhutaan samaa asiaa. Uusi kuu Kauriissa. Sä oot tehnyt kovasti töitä tämän asian eteen, mikä nyt on muuttumassa. Ja nyt tää kova työ maksaa nyt itsensä, että sä tulet onnistumaan sen kovan työn ansiosta tässä muutoksessa.
Sitten tää on just, että on uusi kuu Oinaassa, on aika ottaa niinkö pässiä sarvista kiinni. Ja niinku, että nyt on niinku se hetki, jolloin tehdään niinku toimintaa. Eli nyt tää liittyy siihen muutokseen. Että nyt lähdetään tekemään uutta. Että suunnitellaan uudet kuviot ennen kuin lähdetään toteuttamaan niitä. Sitten täällä on Jalohirven energiaa maan merkin alla. Tää on hyvin niinkö varma ja turvallinen energia. Ja niinkö, että tää johdattaa niinku sellaisille ihmisille, joilla on tää energia, niin ne on yleensä hyviä vanhempia. He ovat yleensä hyviä ystäviä. Ja he ovat hyviä rakastettuja. Elikkä niinkö, että he ovat kaikissa näissä osapiireissä tai näissä aihepiireissä, niin he ovat hyvin niinkö turvallinen ja sellainen vankka valinta. Tämä energia voi olla sulla itselläs, tai sitten tämä voi olla ihan niinkö yleinen energia, mikä on nyt tässä tilanteessa, kuten tuolla Ankeriaassa ja Kurjenmiekassa oli tämä turvallisuus, niin se nyt toistuu tässä Jalohirvessä. Sitten on kamelin energia, mikä on hyvin mielenkiintoinen energia sinänsä, että se on myös tähän turvallisuuteen liittyvä. Että niinku, kameli pystyy kestämään kuumuutta, koska sillä on sisäinen niinku veden lähde siinä kyttyrässä. Ja kuumuudella tässä kuvastetaan nyt niinku riitaa kautta vihaa tai niinku tällaista niinku negatiivista energiaa, kuumia tunteita, niin kamelipersoonat pystyy niinku rauhoittumaan, vaikka olisi kuinka niinku tulinen tilanne menossa, ja he pystyvät niinku käsittelemään sen niinku pääkylmänä. Ja siinä missä tämä Jalohirven energian saa tasapainoon sillä, että syö ja juo tai hyvin tasapainoisesti ja pitää itsestään huolta, niin kamelin energian, jos se on epätasapainossa, niin sen saa tasapainoon matkustelemalla. Että saattaa olla, niin kuin muutokseen saattaa liittyä jonkin sortin matka. Sitten meillä on vielä maljojen 9, joka on anteliaisuus. Ja mulle tulee tästä niinku mieleen se, että niinku me valmistaudutaan aina niinku vuoden aikojen mukaan, niinku, että me tehdään kova työ. Ensin me kylvetään vilja ja sitten niinku hoivataan sitä ja sitten lopulta se tuottaa meille satoa. Niin mulle tulee aina mieleen se sellainen, niin kuin, että sen sijaan, että sä niin kuin, tekisit pelkästään niin kuin, satoa itsellesi, niin sitä kannattaa tehdä niin kuin, ylimääräistä
sitä varten, että sitten pystyy jakamaan muiden kanssa sitä niin kuin, satoa. Että sä näet sen saman vaivan, että teet sä niin kuin, sen minimin vai teet sä siihen vähän lisää. Että, niin kuin, ja sit sä pystyt niin kuin, tavallaan, sitten kun sulla on itselläsi niitä satoa kautta niin kuin, muuta tällaista, mitä sä pystyt jakamaan, niin sen sijaan, että pitäisi kaiken itsellään niin kuin sen jakaa, niin se energia palaa yleensä kolminkertaisena sitten takaisin. Että se on, anteliaisuus on niin kuin hyvä juttu. Sitten tämä jousien 7 clearance, eli selvyys. Tai niinkö, mä en ole ihan varma miten toi kääntyy, mutta kuitenkin tarkoituksena tai niinkö viestinä on se, että päästä irti vanhasta ja kuluneesta, joka ei enää palvele sinua, ja niin kuin valmistaudu matkaan eteenpäin uusin energioin ja voimin. Että niin kuin vanha kulunut jousi, joka on tuossa kuvassa tuossa alhaalla, niin jätä se syrjään ja otat mieluummin tuolta uusi jousen alku ja tee itsellesi uusi jousi ensi vuotta varten. Ja nämä kun yhdistetään nämä viestit, niin täällä on ihan selkeästi se, että sun pitää ottaa johtajuus jostain tilanteesta sun elämässä. Sä olet tehnyt kovasti töitä sen eteen, mitä sä nyt ikinä, mikä nyt tää muutos onkaan sun elämässä. Nyt on aika ottaa kontrolli siitä ja ruveta tekemään asioita sen eteen. Tää on odottaa innolla sitä uutta muutosta. Se on turvallinen. Siinä on kaikki asiat ja kohdat on niinkö turvattu, että joko läheisillä ihmisillä, joilla on turvallinen energia, tai sitten sä itse olet niinku luonut tällaisen turvallisen energian siihen muutokseen. Siellä on se muutos ja sun pitää luottaa siihen muutokseen. Kannattaa olla antelias, että niinkö, ja muistaa muita siinä ympärillä olevia, jotka saattaa tarvita apua. Ja sit just niinkö, ottaa mukaansa sen uudet työvälineet tämän muutoksen niinkö, kanssa. Että jättää vanhat taakse. Sellainen olisi nyt tää punaisen jaspiksen viesti. Jos tulee kysyttävää, niin laittakaa viestiä. Voin selventää korteilla sitten lisää. Ja oikein hyvää syksyn jatkoa teille. Ja seuraavaan pinoon. Ja tällaiset kortit tuli Sammal-akaatille. Siellä tuli 3 näitä Woodland Wardens kortteja. Mutta muuten suurin piirtein samanlainen. Ja 3 näitä Whispering Forest-kortteja. Muuten samanlainen kokoonpano kuin 2 muussakin pinossa. Lähdetään kääntämään kortteja.
Siellä on nuolten 2 epäoikeudenmukaisuus. Sitten on perhonen ja snowdrop, mikä on toivo. Sen jälkeen löytyy pöllö ja hop, mikä on viisaus. Sitten löytyy the hound and bear, päärynä, mikä on uskollisuus. Hyvin mielenkiintoista. Toivo, viisaus, uskollisuus. Sitten täältä viestikorteista löytyy forbearance, eli mun täytyy kääntää toi. Woods, metsä. Ole kuin metsä, rauhallinen, rauhoittava ja mysteerinen ja täynnä elämää. Ja sitten cleanse, puhdistus. Hyvin mielenkiintoista. Sitten meiltä löytyy uusi kuu vesimiehessä. Tuo rakkautta tilanteeseen. Sitten meillä on kettuenergiaa. Ja karhuenergiaa. Oi, täältä tuli kakkospinon toi pääkortti, tai ensimmäinen kortti. Kyy. Ja The Wanderer, mikä vastaa narria. Okei. Tosi jännät kortit. No niin, pohdiskelin näitä kortteja. Ja ruvetaan käymään läpi, että mitä nämä kertoo. Täällä nuolten 2 kertoo epäoikeudenmukaisuudesta. Nyt on sellainen tilanne, että joko sinä olet ollut epäoikeudenmukainen tai joku on ollut epäoikeudenmukainen sinua kohtaan. Tässä on se, että kaiken epäoikeudenmukaisuuden, niin kuin, miten siitä pääsee eroon, on totuus. Ja niin kuin, se, joka on joutunut epäoikeudenmukaisuuden uhriksi, niin sen paras puolustus on lisää totuutta. Sitten täällä on tää perhonen ja snowdrop, mikä on toivo. Ja tää on ollut nyt niinkö, että pitkä kylmä talvi alkaa olla takana. Ja niinkö, nämä on kevään ensimerkkejä, nämä molemmat. Ja niinkö, ei hätää, että pidä toivo niinkö sydämessäsi. Ja niinkö, kyllä se kevät sieltä vielä tulee. Että tää voi liittyä tähän epäoikeudenmukaisuuteen. Sulla on voinut olla pitkä jakso kaikkea vähän
ei niin mukavaa. Mutta pidä silti se toivo siellä sydämessä, koska kohta päästään uuden alkuun. Täällä on pöllö ja toi hop, mikä on muistaakseni humala. Ja viisaus. Tässäkin kortissa on niinku se, että on pitkä matka takana ja on kerrytetty sitä viisautta niinkö mukaan, että ihan samalla tavalla kuin niinku pöllöt saalistaa silleen hiljaa, niin sitä on hiljalleen tullut sitä viisautta siinä metsästäessä niin mukaan, että sitten Hound and Bear, mikä on uskollisuus. Koirat on tunnetusti hyvin uskollisia olentoja ja tää päärynä on niinkö hyvin herkkä niinkö että niinkö hedelmä, että se ottaa kolhua kovin herkästi. Mutta että yhdessä nämä niinku on, että niinku hoivaa sitä uskollisuutta, että sä olet ollut niinkö hyvä ystävä. Sulla on ollut niinkö hyvät energiat. Sä olet ollut hyvä ystävä jollekulle. Et hoivaa tätä uskollisuutta. Sitten täällä on nämä sanaviestit. Forbearance, mikä on niinku tietyn tyylinen pidättäytyväisyys, kärsivällisyys. Niinkö, et älä niinku vaivaa itseäsi tai niinku säpsähdä siitä piikistä, joka on niiden ruusujen keskellä. Et älä välitä siitä. Että tää voi viitata tohon epäoikeudenmukaisuuteen. Että niinku, et jos joku piikittelee sulle, niin älä välitä siitä. Niinkö. Keskity olemaan enemmän kuin metsä. Rauhallinen, rauhoittava, mysteerinen ja täynnä elämää. Et koita niinku ajatella, että olet metsä. Että niinku, mitenkä se meni se sanonta, että niinkö se, joka metsään huutaa, niin no kuitenkin joka tapauksessa toivottavasti ymmärsit, mitä tarkoitan. Cleanse, puhdistus, pese tai puhdista väsynyt niinkö spirit, sielu, niinkö henki puhtaaksi ja käy kävelyllä niinkö tällaisissa metsäisissä lehdoissa. Hyvin paljon niinku, no nyt on talviaika tulossa, mutta jos olisi kesä, niin kehottaisin kävelemään paljain jaloin metsässä. Se on hyvin maadoittavaa ja ihanaa. Mutta että tässä on niinku just se, että älä välitä piikittelystä, ole kuin metsä ja puhdistaudu. Sitten täällä on
uusi kuu Vesimiehessä tuo rakkautta tilanteeseen. Elikkä vaikka se olisi ollut tosi epäoikeudenmukaista ja niin kuin inhottavaa piikittelyä, joku pitkä ajanjakso, kaikkea niin kuin tällaista negatiivista, niin koita ajatella se rakkauden kautta. Että nyt on tulossa, että sulla on niin kuin äkkiä käännettävä uusi lehti niin kuin elämässä, että niin kuin, ja lähtee kohti uusia energioita ja niin kuin, ajattele se rakkauden kautta, että niin kuin, hyväksy se, mitä on tapahtunut, ja niin kuin, päästä se menemään. Sillä suurin rakkauden osoitus on se, että laskee toisen vapaaksi. Ja niin kuin, että sitten, että jos hän rakastaa sinua takaisin, niin hän palaa luoksesi. Jotain tämän tyylistä tuli minulle mieleen. Sitten on kettuenergiaa. Kettuenergia on hyvin voimakas opettajaenergia. Ja ketut on fiksuja ja tilanteeseen niin kuin muokkautuvia. Ja hyvää kumppanienergiaa, että niin kuin ystävänä tai sitten niin kuin mahdollisena rakastettuna, niin kettu on niin kuin loistava, että se on niin kuin uskollinen ja mutta samaan aikaan sellainen, että se ei ole tylsä, vaan niin kuin hyvin niin kuin kekseliäs kaveri. Ja parhaimmillaan kettu on tosiaan opettaja. Jos energiat on huonosti kettupersoonalla tai niin kuin ketun energia on jotenkin negatiivinen, niin silloin etsitään identiteettiä. Ja miten tämän energian saa tasapainoon, niin se on jonkin sortin suhde, niin kuin ystävyyssuhde, connection, niin kuin yhteys, vahva yhteys. Sä et halua menettää sun kettuystäviä, koska ne on oikeasti tosi arvokkaita. Sitten on karhu. Karhu on henkinen herääminen. Tai niinkö, sanotaan vaan herääminen, koska niinku uuteen. Se voi olla henkinen herääminen, tai sitten se voi olla vaan niinku sellainen, että hei, nyt pitää niinku lähteä uusille raiteille elämässä. Että kun karhu herää sieltä talviunilta, kevät, niin kuin täällä oli, että kevään ensimerkit, niin se karhu kans kertoo niin kuin kevään ensimerkeistä, että nyt on aika herätä, karhu. Se saattaa olla vaikeeta ja niin kuin silmät on täynnä unihiekkaa ja niin kuin vähän askel menee minne sattuu, mutta niin kuin, se on vaan pakko herätä ja muuttua, koska kevät on tulossa. Ja karhun energian, jos se niin kuin on epätasapainossa, niin silloin karhu on väsynyt ja kiukkunen ja ei halua lähteä siihen muutokseen mukaan. Ja miten sen saa tasapainoon, niin on liikunta. Tai jonkin sortin
niinkö liikunnallisuus. Että niinku lähtee liikkeelle. Vaeltaminen voisi olla kans niinku hyvä. Sitten meillä oli tää kyy, mikä oli sitä, että jonkun on otettava johtaja-asema tilanteeseen. Sinun on oletettavasti otettava niin kuin johtajan paikka jossain tilanteessa. Ja niin kuin, tää on henkilönä hyvin niin kuin jylhä ja niin kuin sellainen kunnioitettava henkilö, jos tää on joku muu kuin sinä. Mutta tää on aika varmasti, tää herättää kysymyksiä just siinä, niin kuin, että tarvitaan sitä johtaja-energiaa, että niin kuin joku ottaa tilanteen haltuun, ohjat käsiinsä ja niin kuin, että sit niin kuin lähdetään kohti sitä uutta, mikä on nyt tässä kohtaa nyt niin kuin symbolisesti se kevät. Ja täällä vielä viimeisenä The Wanderer, mikä on tavallisen tarotkortti pakan narri, mikä on uuden alku. Ensimmäinen askel kohti metsää. Sitä et tiedä yhtään, se on sumun peitossa. Sitä ei yhtään tiedä, mitä sieltä tulee vastaan, mutta ne ensimmäiset askeleet on vaan otettava. Ja tää yhdistyy aika kivasti niinku tää sanoma, että jotain epämukavaa on kohdattu. Saattanut olla pitkäkin ajanjakso, mutta nyt ollaan menossa kohti kevättä, kohti muutosta. Pitää muistaa tuoda rakkautta siihen tilanteeseen. Ollaan viisastuttu niinkö, tässä tämän matkan aikana. Ja sit just, että sinä olet ollut hyvä ystävä. Sulla on ihania kettuystäviä. Tai ehkä sinä itse olet se kettuystävä. Totta. Kuitenkin, että niinku ihania yhteyksiä sinulla. Ja niinku, nyt on aika niinku herätä, ottaa tilanteesta ohjat haltuun ja lähteä kohti uutta. Välittämättä piikittelyistä, olla kuin metsä ja puhdistautua. Ja sitten kohti uutta. Tällainen oli Sammal Akaatin viesti henkioppailta ja muilta. Mitä nyt kortit halusivatkaan kertoa sinulle tällä kertaa. Ota se mukaan, mikä resonoi. Jos ei kaikki tunnu ihan omalta, niin ei haittaa. Ja useampia pinoja saa katsoa. Ja jos on jotain kysyttävää, niin laittaa viestiä. Voin koittaa aukoa näitä kortteja vielä enemmän, jos tulee niinkö tarvetta tai kysyttävää. Ja ei kai siinä muuta kuin, että hyvää syksyn jatkoa ja kaikkea ihanaa. Hei hei!